iltaa. Oikein ihana ilta. Toivottavasti alkupalat maistuu. Tietoinen mukaan siellä oli ainakin hämähäkin penistä ja lehmän rektaalia, joita kippis vaan Petteri Ahomaa ja kumppanit siellä nurkkapöydässä. Tosi kiva tietää, Aleksi. Tanssitaanko? Tiedätkö, että lupasin, että en tanssi enkä laula tänä iltana, joten ei. Harmi, joten mennään suoraan ehdokkaisiin. Ehdokkaat vuoden parhaaksi musiikki- ja viihdeohjelmaksi ovat. Läpiveto. Yle TV 1. Ihan alakuhan minä luin vaan pelkästään. No penkielisiä lehtiä, mutta nykyään niin Piiltema Ratto, Piiltema Kalle, Piiltema Jallu. Niin on ollut yleisintä lukemista ja... Paskareissu. Sub. Tanssii tähtien kanssa. MTV3. Onnea voittajille ja hienosti siis toiselle sijalle tässä finaalissa Nikke ja Susa. Tervetuloa tänne vaan. Ja voittaja on... The winner is... Tanssii tähtien kanssa! Tämä on Tanssii tähtien kanssa -ohjelman toinen perättäinen kultainen TV. 10 suoraa lähetystä keräsi viime keväänä jälleen miljoona yleisön ruutujen ääreen kokemaan upean tanssitunnelman. Huhujaa! Kiitoksia Sannalle. Sanna on kuitenkin ensimmäisen Tanssii tähtien kanssa -ohjelman voittaja. Aivan mielettömän, ensinnäkin hyvää uutta vuotta ja tässä on pää ihan sekaisin. Tää on ihana mimmi. Meillä on tämmönen jo yksi, niin saatiin toinen. Ja jos joku, niin se antaa entisestään fiilistä siihen, että me lähdetään tekemään uutta tuotantokautta tosi hyvällä meiningillä. Kaikki on tänään kysynyt, ketä tanssii. Ei kerrota vielä. Pari viikkoa kestää. Suuri kiitos kaikille katsojille. Te olette tanssineet meidän kanssa niin konkreettisesti kuin hengessäkin. Ja me toivotamme, että me saadaan taas tautua vähän tämmöistä iloa ja riemua ja rakkautta sinne teidän koteihin sunnuntaisin Maikkarilla tuossa maaliskuusta alkaen. Mutta kiitos isosti kaikille työryhmäläisille, kanavalle ja brokkareille tietysti. Pus pus, kiitos. Jenni, mun mielestä tämä kultainen TV on ollut ehdottomasti tämän vuoden paras gaalaohjelma tähän mennessä. Paras ja ainoa, niin se on helppo nyt tässä vaiheessa sanoa. Ja sä olit loistava. Sä olit, Ilari, ihan mahtava. Kiitti. No joka tapauksessa kultainen TV kiittää ja kumartaa ja toivottaa kaikille oikein viihdyttävää ja mukavaa TV-vuotta 2009. Fiilistellään vielä hetki Tanssii tähtien kanssa -ohjelman voittajien kanssa ja niissä tunnelmissa. Onnittelut vielä kerran kaikille illan voittajille ja myös Tanssii tähtien kanssa -ohjelmalle. Ja nyt seuraavaksi meille esiintyy viime vuoden paras tanssija kyseisestä ohjelmasta. Hyvät naiset ja herrat, Maria Lund! Moi moi ja hyvää jatkoa kaikille. Moi moi! Hyvää.